Yhden villasukan, ei pari, vaan villasukka valmistus kestää 40 minuuttia. Helsingin villasukkatehdas on maamme ainoa villasukkatehdas. Tehdas on peräisin ihan 50-luvulta, on ollut eri suvut ja eri omistajat siellä, mutta nyt viimeiset 20 vuotta ollaan oltu tässä Helsingissä. Meillä on 100 vuotta vanhat neulomakoneet. Neulomakoneen aika tässä villasukan valmistuksessa on vain 5 minuuttia. Sen jälkeen varttitunti pesukoneessa ja vielä jää 20 minuuttia käsityötä. Saumataan, ratkotaan, lestitetään, tarkistetaan ja paritellaan ja niin edespäin. Eli erittäin käsityövoittosta ja sen takia aika hidasta valmistus. Mutta hitaasti hyvä tulee. Monien mielestä maailman parhaat villasukat. Ja näitä meidän villasukkiahan saa sitten Vivan verkkokaupasta, että ei muuta kuin näpyttelemään. Hip hei!